Joko tallennus Joo. pyörii? Nyt näyttää pyörivän. Yes. Kyllä, ole hyvä. Joo, eli tänään pyydettiin puhumaan maankäyttökonflikteista Saamenmaalla, ja mä itse olen tutkinut ja perehtynyt erityisesti tällaiseen vihreään siirtymään liittyviin niin sanottuihin uusiin maankäyttöpaineisiin ja siihen, että minkälaisia konflikteja ja kiistoja niiden ympärillä on syntynyt. Ja kerron sitten siitä tällaisia esimerkkejäkin tuossa hetken kuluttua. Mä ajattelin, että mä en tiedä, että kuinka tuttu Amnesty on teille järjestönä tai toimijana, niin ehkä ihan tässä aloitan ihan tälleen lyhyesti esittelemällä organisaation, jota edustan. Eli Amnesty International on maailman suurin ihmisoikeusjärjestö. Meillä on toimintaa yli 150 maassa. Suomen osasto Suomessa on yksi tällaisia, no sanotaan niin kuin Amnestyn vanhimmasta päästä. Täällä on perustettu Amnesty-osasto jo 60-luvulla, ja Suomessa Amnestyllä on noin 40 000 tukijaa. Maailmalla tukijoita on sitten noin jo 10 miljoonaa. Eli tosi isosta järjestöstä on kyse. Me toimitaan todella monenlaisten ihmisoikeuskysymysten parissa. Esimerkiksi nyt Gazan ja Palestiinan tilanne on ollut meille ajankohtainen. Seurataan myös muita tällaisia ihan tällaisia niin kuin aseellisia konflikteja eri puolilla maailmaa, Ukrainassa ja Sudanissa, ja missä tällaisia aseellisia konflikteja nyt onkin sitten valitettavasti käynnissä. Seurataan myös erilaisten vähemmistöjen oikeuksia, sukupuolten tasa-arvoon liittyvää työtä, tehdään syrjinnän ja rasismin vastaista työtä, ja sitten myös niin kuin seurataan ja valvotaan, että miten hyvin sitten Suomi valtiona suoriutuu näistä omista ihmisoikeusvelvoitteistaan. Ja Amnestyn tehtävä ja tavoite ei ole yhtään sen vähempää kuin tavoitella maailmaa, jossa ihmisoikeuksien yleismaailmalliseen julistukseen ja muihin kansainvälisiin ihmisoikeusasiakirjoihin sisältyvät oikeudet toteutuvat kaikille ihmisille. Ja me tutkitaan vakavia ihmisoikeusloukkauksia ja työskennellään niiden ehkäisemiseksi ja lopettamiseksi. Mutta tosiaan tämä, että me Amnesty työskentelee myös ilmastokysymysten ja ympäristökysymysten parissa, niin tämä on Amnestylle ehkä on tällainen uudempi toimintakenttä, että Amnesty on kyllä niin kuin varmaan jo toistakymmentä vuotta jossain määrin ollut aktiivinen ilmastoasioissa, ja tällä hetkellä ilmastokriisiin ja luontokatoon linkittyvät ihmisoikeuskysymykset, niin ne on meille ihan niin kuin todella keskeinen osa meidän toimintaa. Siinä on niin kuin syynä ihan se, että ilmastonmuutos käytännössä, jos se ilmastonmuutoksen hillitsemisessä epäonnistutaan ja ilmasto lämpenee esimerkiksi 3 astetta tai jopa enemmänkin, niin se käytännössä niin kuin uhkaa useiden ihan keskeisten ihmisoikeuksien toteutumista, miljoonien ihmisten oikeus elämään, terveyteen, ruokaan, veteen, asumiseen, kehitykseen, turvalliseen ja puhtaaseen ympäristöön vaarantuu ilmastonmuutoksen edetessä. Ja jo tällä hetkellä on arvioitu, että jopa miljoonia ihmisiä kuolee vuosittain ilmastonmuutoksen vaikutuksiin, että joko tällaisten erilaisten äärimmäisten sääilmiöiden tai sitten niihin liittyvien sairauksien tai erilaisten niin kuin terveyskriisien, ruoantuotannon ongelmien ja tällaisten seurauksena, että se ilmastokriisi ei ole ihmisoikeusnäkökulmasta mikään niin kuin uhka tulevaisuudessa, vaan se on jo päällä niin sanotusti. Ja ilmastonmuutos tietysti, no nykyään puhutaan tällaisesta polykriisistä, että on ilmastonmuutos, luontokato, erilaiset sotilaalliset konfliktit, mutta ilmastonmuutos ja luontokato etenkin, niin ne on tiiviisti toisiinsa kytkeytyneitä ja toistensa vaikutuksia pahentavia kriisejä. Ja tästä sitten, niin kuin, mitä se tarkoittaa, että me Amnestyssä seurataan näitä niin kuin ihmisoikeusnäkökulmasta, niin ihmisoikeudet on tällaisia oikeuksia, mitkä valtioiden tulisi taata kaikille ihmisille. Eli jos ilmastokriisiä ja ympäristökriisiä tarkastellaan niin kuin ihmisoikeusnäkökulmasta, niin siinä korostuu nimenomaan se valtioiden velvollisuus toimia näiden kriisien
pysäyttämiseksi, hillitsemiseksi ja sitten toisaalta, koska niiden vaikutuksia ei voida enää kokonaan ehkäistä, niin myös niihin sopeutumiseksi sellaisella tavalla, että sillä olisi mahdollisimman vähän ihmisoikeusvaikutuksia. Ja mikäli tässä ilmastokriisin torjumisessa epäonnistutaan, niin se on todennäköisesti maailman historian vakavin ylisukupolvinen ihmisoikeusloukkaus. Tämä on niin kuin tämä meidän Amnestyn kulma, millä me ilmastokysymyksiä ja luonnonvarakysymyksiä tarkastellaan. Sitten varmasti teille on niin kuin terminä tuttu oikeudenmukainen siirtymä. Tämä on Amnestyn ilmastotyössä. Me paljon puhutaan, ei ehkä niinkään edes niin kuin ilmastonmuutoksesta, vaan niin kuin ilmasto-oikeudenmukaisuudesta. Eli me pyritään nimenomaan niin kuin meidän työssä edistää ilmasto-oikeudenmukaisuutta ja sit sitä niin kuin oikeudenmukaista siirtymää. Mikä oikeudenmukainen siirtymä tarkoittaa sitä, että kun valtioilla on ihmisoikeusperustainen velvollisuus hillitä ilmastonmuutosta ja esimerkiksi fossiilisista polttoaineista luopuminen on välttämätöntä, niin tämä siirtymä, mikä on valtava siirtymä ja ulottuu, sillä on niin kuin vaikutuksia monille yhteiskunnan alueille ja ihmisten elämään monin tavoin, niin se tulisi toteuttaa sillä tavalla, että se enemmänkin niin kuin vähentäisi ihmisten välistä eriarvoisuutta, kun kasvattaisi sitä. Nythän ollaan niin kuin, hyvinkin vahvasti on niin kuin havahduttu ja huomattu se, että monet tämmöiset ilmastotoimien nimissä voidaan myös niin kuin vaarantaa ihmisoikeuksia tai aiheuttaa muuta ympäristötuhoa. Et esimerkiksi tämmöiset vihreällä siirtymällä tai kriittisten mineraalien tarpeella perustellut kaivoshankkeet, laajamittaiset uusiutuvan energian hankkeet, niin näillä useasti saattaa olla myös niin kuin vakavia ihmisoikeusvaikutuksia. Tässä slaidissa kuva, joka nyt ei ehkä niin hirveän tarkasti erotu, niin tämä on esimerkiksi Kongon demokraattisen tasavallan kobolttikaivoksilta. Siellä Kongossa tuotetaan melkein 90% maailman koboltista, mikä on tämmöinen sähköistymisen kannalta niin kuin aivan keskeinen raaka-aine. Ja on niin kuin arvioitu, että esimerkiksi tämän vuoteen 2030 mennessä tai 10 vuoden aikana niin koboltin ja nikkelin tarve tai kysyntä maailmalla tulee jopa 10-kertaistumaan. Ja tämä koboltin tuotanto tuolla Kongossa, niin siihen liittyy, siellä on siis sanotaan niin kuin kaikki mahdolliset ongelmat niin kuin ympäristön saastumisesta lapsityövoiman käyttöön ja ihmisten pakkohäätöihin omilta asuinalueiltaan niin kuin liittyy tähän koboltin louhintaan. Tämä on varmasti niin kuin yksi räikeimpiä esimerkkejä siitä niin kuin ristiriidasta, mikä on tämän yhtäältä niin kuin vihreän siirtymän vaatimusten. Me tarvitaan sitä kobolttia, jos aiotaan siirtyä niin kuin esimerkiksi niin kuin autoissa, bensiinikäyttöisistä autoista sähköautoihin, mutta sitten toisaalta, jos tämä koboltti tuotetaan tällaisilla tavoilla, millä sitä nyt esimerkiksi tällä hetkellä Kongossa tuotetaan, niin käytännössä ei se niin kuin näyttäydy juurikaan sen niin kuin kestävämpänä ratkaisuna kuin esimerkiksi sitten niin kuin fossiilisten polttoaineiden tuotanto, että ongelma vaan siirtyy yhdestä paikasta yhden asian tuotannosta toiseen. Et jos keskitytään vain niihin laskennallisiin kasvihuonekaasupäästöihin, niin silloin on iso riski siinä, että tämän niin sanotun vihreän siirtymän nimissä aiheutetaan myös uusia ympäristöhaittoja ja toisaalta loukataan ihmisoikeuksia. No sitten päästään tähän niin kuin spesifimmin tämän luennon ja mun niin kuin omaan tällaiseen niin kuin keskeiseen tutkimus- ja työskentelyni aiheeseen, eli tähän ilmasto-oikeudenmukaisuuteen ja alkuperäiskansoihin. Tämä ilmasto-oikeudenmukaisuuden kannalta niin alkuperäiskansat on siinä mielessä hyvin niin kuin keskeinen ryhmä, että alkuperäiskansat, joita siis maailmassa on niin kuin alkuperäiskansoihin kuuluu varmasti niin kuin kymmeniä miljoonia ihmisiä ja tällaisia virallisia alkuperäiskansoja on niin kuin satoja eri puolilla maailmaa. Toki sillä tavalla maantieteellisesti jakautuneena, että saamelaiset on EUn
alueella ainoa alkuperäiskansa, mutta erilaisia tällaisia alkuperäiskansoja toki on niin kuin eri puolilla maailmaa, mutta heitä kaikki oikeastaan yhdistää se, että he elää alueilla, joiden ekosysteemi on erityisen hauras ja kärsii ympärillä tapahtuvista muutoksista. Et monet alkuperäiskansat elää just tällaisilla niin kuin ilmastonmuutokselle äärimmäisen niin kuin herkillä ja haavoittuvaisilla alueilla. Arktiset alkuperäiskansat on tietty yksi esimerkki, koska niin kuin lämpenevät talvet ja sulavat jäätiköt vaikuttaa ihan suoraan siihen elämäntapaan. No toisaalta sitten myös niin kuin esimerkiksi Australiassa, Uudessa-Seelannissa, tällaisilla hyvin lämpimillä alueilla, siellä esimerkiksi lisääntyy taas tällaiset lämpöaallot, tulvat, maastopalojen riskit. Riippuen tietysti siitä, että missä päin maapalloa ollaan, niin nämä ympäristövaikutukset voivat olla hyvin erilaisia, mutta alkuperäiskansoille ne usein niin kuin alkuperäiskansat kohtaa nämä muutokset sillä tavalla ensimmäisenä, että alkuperäiskansojen niin kuin identiteetti ja elinkeinot on usein hyvin kiinteästi sidoksissa siihen ympäröivään ympäristöön ja hyvin niin kuin siihen paikalliseen luonnonympäristöön ja maahan, jolloin sitten, jos se ympäristö muuttuu tai tuhoutuu, niin sillä on vaikutus paitsi niin kuin taloudellisia ja muita vaikutuksia, mutta voi olla vaikutus ihan tämän koko kansan olemassaoloon, koska alkuperäiskansoillahan useasti se kulttuuri tai se heidän olemassaolonsa liittyy siihen, että heillä on sellainen kulttuuri, joka erottuu jossain määrin muista niin valtakulttuurista tai muista alueen kulttuureista. Ja sitten jos ne perinteiset elinkeinot menetetään, niin niiden mukana sitten yleensä se kulttuurikin assimiloituu ja on niin vaarana, että se koko alkuperäiskansan erityinen identiteetti ja olemassaolo vaarantuu. Ja sitten kuten varmasti kaikki tiedämme, niin alkuperäiskansoja, uskaltaisinko ehkä sanoa jopa, että kaikki alkuperäiskansoja on historiallisesti riistetty, eri tavoin syrjitty, häädetty asuinalueitaan, että on pidetty niin kuin, eri historian aikoina jotenkin niin kuin primitiivisempinä, heitä on pyritty pakkosulauttamaan siihen valtaväestöön, eli he on kohdannut monenlaista tällaista niin kuin painettamista johtuen, että he useasti sillä niin kuin edelleen on jossain määrin marginalisoitu ja he niin kuin heikossa asemassa suhteessa sitten valtaväestöön. Sitten toisaalta niin kuin taas tämmöinen niin kuin sen kannalta, että minkä takia niin kuin alkuperäiskansojen, että heillä voisi niin kuin olla myös paljon annettavaa tälle ilmastokriisin hillitsemiselle ja ilmastonmuutoksen sopeutumiselle, on sitten se, että koska he elävät niin usein niin läheisessä yhteydessä luontoon, niin heillä on paljon tietoa sen alueensa luonnonympäristöstä, ehkä sellaistakin tietoa, jota voitaisiin laajemminkin hyödyntää, mutta silti, koska he ovat usein marginaalisessa asemassa, niin he jää ilmasto- ja maankäyttöpäätösten ulkopuolelle. Tämä on tietysti hyvin tällaista yleistävää, kun puhun yleisesti alkuperäiskansoista, että toki se on vähän eri, että puhutaanko Suomen, Ruotsin, Norjan saamelaisista vai esimerkiksi jossain Venäjällä elävistä alkuperäiskansoista tai Australian aboriginaaleista, että varmasti erilaisia, niin kuin hyvin erilaisia tilanteita voi olla, mutta kyllä varmasti tämä tämmöinen ilmastonmuutokselle haavoittuvuus ja nämä heikot osallistumismahdollisuudet on varmasti tämä kaikkien alkuperäiskansojen jakama kokemus. Tässä kuvassa, tässä slaidissa, niin tässä on kuvataan Ruotsin puolelta Jokkmokkista, missä saamelaiset nuoret, tässä nyt enimmäkseen nuoria, ja taitaapa siellä joukossa olla Greta Thunbergkin, niin he vastustaa tänne Kallokin alueelle suunniteltua kaivosta. Esimerkiksi tässä niin kuin kohta mun esitelmässä tulee esiin, niin esimerkiksi täällä just saamelaisten kohdalla niin nämä erilaiset kaivoshankkeet on iso uusi uhka ja konfliktien aiheuttaja saamelaisalueella. Sitten vielä, jos niin kuin spesifimmin puhutaan saamelaisista, en tiedä kuinka tuttuja teille on saamelaiset, vaikka saamelaiset onkin niin kuin, tämä niin kuin Pohjoismaiden kotoperäinen alkuperäiskansa, niin silti yllättävän siis heikosti Suomessakin monet tuntee sitten
saamelaisia tai sitä, että mitä se tarkoittaa, että heillä on alkuperäiskansastatus. Saamelaiset on siis Euroopan tai oikeastaan Euroopan unionin alueella, koska varmasti niin kuin Venäjäkin joltain osin lasketaan Eurooppaan ja Venäjän puolella on kyllä sitten muita alkuperäiskansoja, niin EU-maissa ainakin ainoa alkuperäiskansa, mikä tarkoittaa, että saamelaisilla on, paitsi että he on niin kuin vähemmistökansa ja kielivähemmistö, niin heillä on myös tämmöinen erityinen status kansainvälisessä oikeudessa. Eli alkuperäiskansoja niin kansainvälisen oikeuden puitteissa tulee kohdella kansoina, joilla on itsemääräämisoikeus ihan siinä, missä myös sellaisilla kansoilla, joilla on niin kuin kansallisvaltio. Eli heillä on myös niin kuin kansana, paitsi että heillä on niin kuin yksilöinä tietysti niin kuin yksilöllisiä ihmisoikeuksia, niin heillä on myös tällaisia kollektiivisia oikeuksia, kuten oikeus omaan kieleen ja kulttuuriin ja sen kehittämiseen. Ja sitten tämmöinen niin kuin erityinen alkuperäiskansoille kuuluva itsemääräämisoikeus, mikä tarkoittaa, että alkuperäiskansoilla pitäisi olla oikeus päättää niin kuin sellaisista asioista, mitkä on heille kansana ja heidän tulevaisuudelleen niin kuin relevantteja. Ja sitten tämä menee jo vähän tällaiseen niin kuin erityisterminologiaan, mutta tähän palataan vielä myöhemmin, niin sitten tähän itsemääräämisoikeuteen liittyy tiiviisti tämmöinen ennakkosuostumuksen periaate, FPIC, eli Free, Prior and Informed Consent, mikä tarkoittaa sitä, että aina kun aina kun suunnitellaan sellaisia niin kuin hankkeita, millä voi olla vaikutuksia tämän alkuperäiskansan kulttuuriin, elinkeinoon, niin kuin heihin kansana, niin silloin valtioiden tulisi pyytää ja saada tältä alkuperäiskansalta suostumus näihin hankkeisiin etukäteen. Esimerkiksi niin kuin maankäytön kohdalla se just tarkoittaa sitä, että jos suunnitellaan jotain sellaisia tyyppisiä maankäyttöhankkeita, joilla on vaikutuksia saamelaisten perinteisiin elinkeinoihin, niin näitä hankkeita pitäisi suunnitella ainoastaan, niin kuin ennen kuin tällainen hanke aloitetaan, niin sille pitäisi olla saamelaisten edustajilta, eli käytännössä saamelaiskäräjiltä tai sitten, ja myös niin kuin paikalliselta saamelaisyhteisöltä, olisi sitten paliskunta tai siida tai muu yhteisö, niin sitten ennakkosuostumus. Ja tämä on ihan kansainvälisestä oikeudesta ja kansainvälisistä sopimuksista nouseva tämä ennakkosuostumuksen periaate, vaikka se nyt niin kuin, jos sanotaan suhteellisen hitaasti onkin sitten niin kuin implementoitunut kansalliseen lainsäädäntöön. Sitten tässä aikaisemmin jo vielä puhuin näistä niin kuin ilmastonmuutoksen ja ympäristömuutoksen vaikutuksista alkuperäiskansoihin, niin kuin saamelaisille tämä ilmastokriisi oikeastaan niin kuin on tämmöinen kaksoistaakka, tai se niin kuin uhkaa heidän kulttuuriaan kahdelta suunnalta. Eli yhtäältä ilmasto lämpenee arktisella alueella nopeammin kuin muualla maailmassa, niin kuin tutkimusten mukaan jopa 4 kertaa nopeammin kuin maailmassa keskimäärin. Ja nämä lämpenevä ilmasto ja nämä muuttuvat sääolosuhteet on valtava haaste tälle perinteiselle poronhoidolle, joka on keskeinen osa saamelaista kulttuuria. Toki myös muille saamelaisille elinkeinoille. Esimerkiksi kalastuselinkeino on niin kuin, kohdannut aika paljon haasteita sen takia, että lämpenevä ilmaston myötä esimerkiksi kalakannat muuttuu ja vieraslajeja tulee ja on tällaisia haasteita. Mutta tässä kuvassa esimerkiksi näkee, tuossa on noita poroja ja tässä alemmassa kuvassa on sitten porojen ruokintaa, niin saamelaisen poronhoitoon ei ole perinteisesti kuulunut porojen ruokinta rehulla, vaan ne porot on laiduntaneet luonnonlaitumilla ja siellä on niin kuin kierretty vuotuiskierron mukaisesti luonnonlaitumelta toiselle. Mutta nyt ilmastonmuutoksen myötä sääolosuhteet on muuttunut niin haastaviksi useasti, jos esimerkiksi välillä tulee lämmintä, välillä kovat pakkaset, niin se hangen pinta jäätyy niin kovaksi, että porot ei pääse siitä niin kuin, jäkälää kaivamaan. Toisaalta tämmöiset kosteet, lämpimät syksyt saattaa aiheuttaa sen, että se maanpinta ja jäkälä homehtuu, milloin porot ei pysty sitä syömään.
Että tällä hetkellä käsittääkseni Suomessa niin kuin useissa saamelaispaliskunnissa, ellei lähes kaikissa, on jouduttu jossain määrin ottamaan käyttöön myös niin kuin porojen rehuruokintaa, koska muuten ne porot ei vaan kerta kaikkiaan niin kuin pärjää näissä muuttuvissa ilmasto-olosuhteissa. Mutta sitten tämä toinen haaste saamelaiskulttuurille, se on sitten tämä vihreä siirtymä, eli nämä uudet maankäyttöpaineet, mitkä liittyy erityisesti niin kuin uusiin kaivoshankkeisiin ja sitten tällaiseen uusiutuvan energian tuotantoon. Et näähän ei sillä tavalla ole niin kuin edes uusiutuvan energian tuotanto ole Saamenmaalla sillä tavalla niin kuin uusi uhka, että jos olette ehkä olette tietoisia, mutta esimerkiksi 60-luvullahan, kun vesivoimaa rakennettiin, niin kun Loka- ja Porttipahdan tekoaltaat rakennettiin ja Kemijoki padottiin, niin siinä allehan hukutettiin Vuotson saamelaisten tai sompiosaamelaisten sekä poromaat että kylät. Että kyllä niin kuin tällaisia, ja Norjassa Altajoen patoaminen vesivoiman alta, niin se synnytti tällaisen ison protestiliikkeen ja oli myös ehkä tämmöisen saamelaisliikkeen heräämisen kannalta hyvin niin kuin keskeinen ympäristökonflikti 70-80-luvun taitteessa. Että kyllä näitä tällaisia uusiutuvaan energian tuotantoon liittyviä konflikteja on ollut, mutta nyt viime vuosina tämän vihreän siirtymän myötä tuulivoimalahankkeet, uudet kaivoshankkeet, niin ne on tuonut aivan niin kuin näiden kaikkien olemassa olevien vähän vanhempien maankäyttöpaineiden lisäksi aivan niin kuin uuden tyyppisiä paineita ja synnyttänyt lukuisia uusia maankäyttökonflikteja Saamenmaalla. No, mä laitoin tuohon tuollaisena linkkinä, mutta ehkä mä voin jättää tämän enemmän, sitten voitte laittaa vaikka materiaaleihin. Me ollaan Amnestyssä tehty tämmöinen pikku video, missä Suomen saamelaisnuorten puheenjohtaja Teija kertoo sitten niin kuin saamelaisnuorten suulla näitä, niin kuin miten saamelaisille näyttäytyy ilmastonmuutos ja niin kuin nämä ilmastonmuutokseen liittyvät erilaiset maankäyttöpaineet ja muut uhkat, mutta mä luulen, että mulla oli ainakin pikkusia ongelmia, tuossa testattiin, niin saada sitä videoa pyörimään niin, että ne äänetkin kuuluisivat. Mä ajattelin, että ehkä se voi olla parempi, että jos te saatte sen videon linkkinä, niin sitten voitte vaikka jälkeenpäin sen sitten katsoa. Me ollaan Amnestyssä tehty tällaisia pieniä videoinserttejä saamelaisten kanssa näistä heidän kohtaamista tai siitä, että millaisena he kokee tämän ilmastonmuutoksen ja nämä maankäyttökonfliktit. Sitten mä tuon tässä vielä taas sen termin, mikä me ollaan omaksuttu Amnestyssä, koska oikeastaan on omaksuttu se saamelaisilta, on, että saamelaiset on alkaneet puhua vihreänä kolonialismina tällaisista hankkeista, jossa tämmöistä niin sanottua vihreän siirtymähanketta, kuten kaivostoimintaa tai tuulivoimahanketta, toteutetaan alkuperäiskansojen mailla ilman heidän suostumustaan tai sillä, että näistä hankkeista ei ole heille minkäänlaista hyötyä. Ja samaan aikaan sitten näitä hankkeita perustellaan sillä, että tässä niin kuin edistetään vihreätä siirtymää ja ilmastonmuutoksen torjuntaa, että eihän te voi nyt olla niin itsekkäitä, että te tällaista tuulivoimala-hanketta tai kaivosta vastustatte, kun koko maailma tarvitsee tätä uusiutuvaa energiaa ja näitä kriittisiä mineraaleja. Ja tämän vuoden alussa, tammikuussa, olin mukana julkaisemassa ja tekemässä tällaista aika kattavaa raporttia, tai sanotaan, että maantieteellisesti kattavaa, jonka nimessä on sitten just tämä vihreä kolonialismi. Tämän raportin nimi on Just Transitional Green Colonialism, oikeudenmukainen siirtymä vai vihreää kolonialismia. Ja tässä me tarkasteltiin, että miten tämä saamelaisille kansainvälisen oikeuden mukaan kuuluva ennakkosuostumuksen periaate toteutuu Norjan, Ruotsin ja Suomen lainsäädännössä. Ja toisaalta sitten tarkasteltiin 3 tällaista tapaustutkimusta maankäyttökonfliktista, missä on semmoinen maankäyttöhanke, jota perustellaan vihreällä siirtymällä, joko se on osa vihreää siirtymää tai se edistää vihreää siirtymää. Ja nämä 3 tapaustutkimusta, mitä me tutkittiin, oli tuulivoimala-hanke Norjan puolen Fusenissa,
sitten tänne suunniteltu nikkelikaivos Ruotsin puolella Rönnbäckissä ja sitten Suomen puolelta Käsivarresta tällaiset malminetsintälupaprosessit. Ja tosiaan näissä kaikissa hankkeissa, nämä kaikkia hankkeita yhdisti se, että näitä joku osapuoli esitteli niitä tällaisina vihreän siirtymän hankkeina. Siihen ei nyt sitten oteta kantaa, että onko ne oikeasti kuinka vihreitä ja ympäristöystävällisiä hankkeita, mutta tällaisina se, että nämä hankkeita niin kuin edistettiin tällaisina hankkeina ja luvitettiin tällaisina hankkeina ja perusteltiin tällaisina hankkeina, niin se oli se kriteeri, miksi me nostettiin tähän tai valittiin just nämä hankkeet tähän tarkasteluun. Että tokihan Saamenmaalla on myös muita maankäyttökiistoja, esimerkiksi metsähakkuisiin liittyviä, mutta niissä tämä tämmöinen vihreän siirtymän diskurssi ei ole ehkä niin vahvasti kuitenkaan mukana. Tämä meidän keissi täältä Norjan puolelta oli Fusenin tuulivoimalalaitokset. Tuosta slaidista näette, että niin kuin Norjan puolellahan tuo Saamenmaa ulottuu aika paljon etelämmässä kuin Suomessa. Et Suomessa me ollaan totuttu ajattelemaan, että Saamenmaa on ihan siellä niin kuin Ylä-Lapissa, mutta niin kuin näette, niin Norjassa tämä Fusenin alue, niin tämä on varmasti jollakin ehkä Jyväskylän korkeudella suunnilleen. Se on aika etelässä oikeastaan tuossa Norjan rannikolla Fusenin niemimaa. Se on saamelaista poronhoitoaluetta, siellä puhutaan eteläsaamea, ja siellä on niin kuin, se on ollut tällaisen siitten saamelaisyhteisön poromaita jo niin kuin vuosisatojen ajan. Mutta sinne alettiin jo 90-luvun loppupuolella puhumaan niin kuin tuulivoimalahankkeesta. Ja sitten seurattiin tässä meidän tutkimuksessa tällaista melkein 25 vuoden ajanjaksoa, jolloin tätä tuulivoimalahanketta on, se on edennyt niin kuin suunnitelmista erilaisiin luvituksiin ja lopulta sitten rakennettukin sinne Fusenin niemimaalle. Ja tämä ei ole tosiaan mikään niin kuin 1 tai 2 tuulivoimalan hanke, vaan tässä on, niin kuin 2 tuulipuistoa, jossa molemmissa on satoja tuuliturbiineja. Ja käytännössä sen tuulivoimalapuiston rakentaminen tuolle alueelle on tarkoittanut, että se alue sitä ei voi enää käyttää porojen laitumina, koska ne tuulivoimalat häiritsee poroja, sillä on rakennettu teitä, siinä on rakennettu voimalinjoja, ja etenkin talvisaikaan niistä tuuliturbiineista vielä niin kuin voi pudota tällaisia jääkokkareita, että sinne alueelle ei oikein saa edes mennä. Että se on niin kuin käytännössä sitten menetetty tämä alue poronhoidollisesti. Mutta se, että mistä tämä Fusenin tuulivoimala sitten niin kuin nousi oikein tällaiseen kansainväliseen julkisuuteen, on se, että siinä vaiheessa, kun tämä tuulivoimalapuisto oli jo pystyssä, niin Norjan korkein oikeus antoi ratkaisunsa, että nämä tuulipuistohankkeen luvat ei olleet kunnossa ja että se tuulivoimalapuiston rakentaminen loukkaa saamelaisten oikeuksia. Eli että vaikka tämä ihmisoikeusloukkaus sitten todettiin, niin koska tuulivoimalat oli jo pystyssä ja jauhoivat sähköä, niin ei niitä nyt sitten lähdetty enää siinä vaiheessa viranomaisten tai yrityksen taholta sulkemaan. Eli ja tämä sitten, että näihin ihmisoikeusloukkauksiin ei reagoitu, niin sehän sitten synnytti tämmöisen ison protestiliikkeen. Tässä kuva tässä tuon kartan alapuolella, missä on tosiaan näkyy siinä saamenpukuisia aktivisteja kahliutuneena, niin tämä on tällaisesta protestista, missä niin kuin tuhannet ihmiset protestoi Oslon kaduilla ja joukko sitten saamelaisaktivisteja kahliutui Norjan energiaministeriön oveen tai valtasi sen energiaministeriön. Ja nämä protestit oli tosiaan, sai aika paljon julkisuutta tietysti erityisesti Norjassa, mutta kyllä kai niistä Suomessakin uutisoitiin. Tämänhetkinen tilanne on sitten se, että jonkunlainen korvaussopimus on sitten saatu
aikaan näiden niin kuin poronhoitajien ja tuulivoimala-yrityksen välillä, mutta on kuitenkin ihan selvää, että kun tätä tarkastellaan ihmisoikeuksien näkökulmasta, niin tämä FDIC-periaate, se, että saamelaisilla pitäisi saada suostumus tällaisiin hankkeisiin, niin se on aivan selvää, että se ei ole missään vaiheessa tätä Fusenin tuulivoimala-prosessia toteutunut, mikä on sitten johti sitten tällaiseen, niin kuin, että ja vielä vaikka oikeuden päätöksellä päätös saatiin, niin siltikään niin kuin, sitten ei pystytty enää niin kuin oikeastaan tälle tuulivoimala-hankkeelle niin kuin saamelaisten näkökulmasta mitään tekemään, kun ne tuulivoimalat siellä oli jo pystyssä. Et mä en nyt mene niin kuin enempää siihen. Mä tuossa raportissa on sitä niin kuin haastateltu ihmisiä ja niin kuin heidän kokemuksiaan tällä alueella. Tämä on ollut niin kuin paikallisille saamelaisille aivan valtavan raskas vuosikymmeniä kestävä prosessi, että ihmiset on kyllä ihan menettänyt terveytensä ja mielenterveytensä tämän hankkeen kanssa ja ollut hyvin niin kuin masentuneita siitä, että niin kuin tämmöinen perinne on tai poronhoitoperinne sillä alueella on nyt katkaistu. Ja tässä on vain tämmöinen sitaatti tuosta meidän raportista Ingrid-Maria Joomalta, kuusenlaiselta poronhoitajalta, missä hän vaan niin kuin toteaa, että se on vaatinut valtavasti voimia niiltä saamelaisilta, jotka on joutunut kamppailemaan yli 20 vuotta tämän tuulivoimala-hankkeen kanssa. Että se on ollut todella uuvuttavaa, kun ei tiedä, mitä tulevaisuus tuo tullessaan ja joutuu puolustamaan, kamppailemaan oman elämäntapansa puolesta. Sitten tässä toinen maankäyttökiistan esimerkki, mitä tutkimme, on sitten tämmöinen Rönnbäckin alueelle suunniteltu nikkelikaivos. Tässä sitä kaivosta ei ole vielä käynnistetty, että sikäli ollaan niin kuin toiveikkaammassa tilanteessa kuin Fusenissa, mutta tämä Rönnbäckin alue on myös tällainen paikalliselle. Tässä näkyy tuosta kartasta, ehkä tämä ei tämäkään ole tuolla ihan pohjoisimmassa Ruotsissa, tämä on niin kuin, onko tämä nyt sitten jossakin Oulun korkeudella, mutta tämmöinen Vapsteenin saamelaiskylän poromaat, ja sinne on suunnitteilla nikkelikaivos. Niin kuin todettu, niin nikkeli on näitä vihreän siirtymän mineraaleja, jonka kysynnän on ennakoitu 10-kertaistuvan tässä lähivuosina. Eli nikkelille on niin kuin kova kysyntä, ja saamelaiset on sitten jo vuosien ajan yrittänyt vastuttaa tätä nikkelikaivoshanketta ja valittaneet siitä sekä niin kuin kansallisella tasolla oikeusteitse ja myös niin kuin kansainvälisiin ihmisoikeuselimiin, mutta edelleen minusta tämä Rönnbäckin nikkelikaivoshanke prosessi on niin kuin suunnitteilla, ja vaikka niin kuin nämä kansainväliset ihmisoikeuselimet on esimerkiksi antanut Ruotsille huomautuksia siitä, että tämä niin kuin loukkaa saamelaisten oikeuksia ja pitäisi varmistaa tämän FDICin toteutuminen, niin ainakaan meidän selvityksen mukaan niin Ruotsin valtio ei ole tehnyt ottanut minkäänlaisia askeleita sen suuntaan, että saamelaisten oikeuksia turvattaisiin tässä kaivosprosessissa. Tässä nostan vielä tällaisen yhden sitaatin tuosta meidän haastattelemalta Torkel Stonbergilta, joka on poronhoitaja tätä Vapstenin siidasta Rönnbäckin alueelta. Hän vaan niin kuin haastattelussa kertoo, että niin kuin viitaten viranomaisiin ja kaivosyhtiöihin, että they don't see the spiritual connection to the land, they don't see the whole history of the area. You are invisible, for them it's like a football field of rocks that they need to access. Ja tässä mun mielestä tässä sitaatissa nousee oikeastaan esiin se, että kun me puhutaan näistä maankäyttökonflikteista Saamenmaalla, niin näissä on toki niin kuin oikeudellisia konflikteja, maankäyttökonflikteja. Näissä on myös tämmöinen tiedollinen konflikti, tai että saamelaisille ne maat ja alueet näyttäytyy aivan toisenlaisina kuin miten ne näyttäytyy sitten niin kuin tällaisesta luonnonvarojen hyödyntämisen näkökulmasta, että siinä missä kaivosyhtiölle
tämmöinen alue on niin kuin geologisia esiintymiä ja nikkeliesiintymiä ja tällainen niin kuin nikkelivaranto, jota pitäisi päästä hyödyntämään, niin saamelaisille sillä taas voi olla hyvin niin kuin tärkeitä tällaisia historiallisia sukuun ja perinteeseen liittyviä myös tällaisia spirituaalisia merkityksiä näillä mailla, että se konflikti niin kuin menee jo sille asteelle, että tämä maa ja luonnonvarat, mistä puhutaan, niin ne on aivan eri asia saamelaisille kuin sitten vaikka kaivosyhtiön edustajalle tai vaikka pääkaupungista käsin operoivalle virkamiehelle. Sitten tässä nostan vielä Suomen puolelta tämmöinen maankäyttökiista, mitä tutkin, ja tämän ehkä niin kuin itse näistä kiistoista tunnen sikäli parhaiten, että itsekin kävin tuolla Käsivarressa pyörimässä ja haastattelemassa ihmisiä, niin tässä hankkeessa, tässä konfliktissa taas oli kyse siitä, että tälle Käsivarren alueelle tuonne aivan, niin kuin kartasta näette, aivan tuonne pohjoisimpaan, tuonne Käsivarren alueelle, niin sinne oli haettu, kaivosyhtiöt oli tehnyt sinne aluevarauksia ja hakenut sinne malminetsintälupaa. Oikeastaan malminetsintälupaa haki geologian tutkimuskeskus, eli ei kaivosyhtiö, vaan tämmöinen tutkimuslaitos, ja he halusivat tutkia sen alueen niin kuin näitä kriittisten mineraalien varantoja. Ja saamelaiset tietysti on näistä hankkeista ollut kovin huolissaan, koska kyllähän sen tietää, että jos sieltä löytyisi semmoinen oikein hyvä esiintymä, niin kyllä sinne varmaan jollakin ajan aikavälillä sitten kaivoskin perustettaisiin ja saamelaiset poronhoitajat alueella ja myös niin kuin saamelaiskäräjät saamelaisten edustuselimenä on hyvin selkeästi vastustanut alusta pitäen sitä, että siellä Käsivarren alueella ei pitäisi tehdä malminetsintää, eikä siitä pitäisi antaa näitä kaivosyhtiöille aluevarauksia. Mutta näin kuitenkin saamelaiset on valittanut näistä päätöksistä oikeusasteisiin, ensiksi Pohjois-Suomen hallinto-oikeuteen ja sitten korkeimpaan hallinto-oikeuteen, mutta hallinto-oikeudessa nämä saamelaisten valitukset ei ole Suomessa ei mennyt läpi. Todettiin, että kyllä siellä sopii malmia etsiä, mutta sitten nämä paikalliset saamelaiset vei nämä valituksensa sitten YK-tasolle, YK:n taloudellisten ja sosiaalisten oikeuksien komitea ja YK:n lapsen oikeuksien komitea, mitkä on tässä kansainvälisiä ihmisoikeuselimiä, ja sieltä vuonna 2024, eli aika tarkkaan oikeastaan vuosi sitten, niin tuli päätökset, missä todettiin sitten näiden YK-elinten toimesta, että Suomi on loukannut näiden valituksen tehneiden saamelaisten ihmisoikeuksia, eli tässä on nyt niin kuin Suomi syyllistynyt ihmisoikeusloukkaukseen, kun ei ole ennakkosuostumuksen pyytänyt saamelaisilta ennakkosuostumusta näille hankkeille, eikä ole kuullut saamelaisia, jotka selkeästi näitä vastustaa. Mutta se, mikä on nyt hyvä puoli sitten tässä, tämä prosessi on niin kuin kestänyt kauan ja lupaprosessit on välillä ollut jumissa, mutta siis tällä hetkellä nämä kaivosluvat tai nämä aluevaraukset ja malminetsintäluvat on vanhentuneita, eli nyt saamelaiset Käsivarressa saa hengähtää helpotuksesta, että nyt juuri tällä hetkellä siellä ei ole aktiivisia malminetsintälupia, mutta alueen saamelaiset teki kyllä ison työn nostaessaan julkisuuteen näitä alueelle kohdistuvia uhkia, että tässä slaidissa, missä on näitä saamenpukuisia ihmisiä Eduskuntatalon portailla, niin se on kuvattu, kun nämä paikalliset saamelaiset keräsivät yli 30 000 nimeä vetoomukseen, ei kaivoksia Käsivarteen vetoomukseen, joka sitä käytiin luovuttamassa Helsingissä päätöksentekijöille. Että he on myös niin kuin joutuneet tekemään paljon tällaista niin kuin aktivismia ja kampanjaa nostaakseen tietoisuuteen sitä, että millaisia uhkia sille heidän alueelle kohdentuu. No, tässä on vielä sitaatti. No, tämä on vähän hassua, kun tämä raportti on englanniksi, niin mä olen suomenkielisetkin sitaatit kääntänyt englanniksi, mutta tässä sitaatissa vaan sitten haastattelemamme saamelaisaktivisti Minna Näkkäläjärvi vaan toteaa, että vaikka ne
kaivokset on vasta varausvaiheessa, niin se kuitenkin vaikuttaa siihen, että emme pysty sitä omaa elinkeinoa kehittämään sen varausuhan takia, ja se alue on sidottu johonkin muuhun käyttöön kuin siihen perinteiseen poronhoitokäyttöön. Se estää sitä perinteisen elinkeinon kehittämistä, kun he eivät voi luottaa siihen, että muutaman vuoden kuluttuakin poronhoitoa sillä alueella pystytään jatkamaan. No, tästä meidän raportin johtopäätöksistä, mitä nyt nämä meidän lainsäädännön analyysi ja sitten nämä maankäyttökonfliktien tutkiminen osoitti, oli sitten se, että kun me tutkittiin tässä Suomen ja Norjan ja Ruotsin lainsäädäntö, niin yhdenkään tutkitun valtion lainsäädäntö ei takaa saamelaisille riittäviä osallistumismahdollisuuksia vaikuttaa perinteiden maidensa käyttöä koskeviin päätöksiin. Ja sitten ei Ruotsissa, ei Norjassa eikä Suomessa oikeusjärjestelmät riittävän selkeästi velvoita päätöksentekijöitä hankkimaan vapaata ja tietoon perustuvaa ennakkosuostumusta ennen kuin aloitetaan tällaisia maankäyttöhankkeita, jotka voi vaikuttaa saamelaiskulttuuriin ja saamelaisten elinkeinoihin. Ja mitä tästä seuraa on sitten, että tämä riittämätön lainsäädäntö johtaa usein taas vuosia, jopa vuosikymmeniä kestäviin kiistoihin, maankäyttökonflikteihin, jotka on todella raskaita ja vaativia erityisesti saamelaisosapuolelle. No varmasti ne on niin kuin kaikille osapuolille aika raskaita, mutta tämä etenkin saamelaisille niin tämä lainsäädännöstä puutteista johtuva epävarmuus on henkisesti tosi kuluttavaa, estää perinteisten elinkeinojen kehittämistä ja voi myös niin kuin vaikuttaa siihen, että uskaltaako nuoret esimerkiksi niin kuin lähteä jatkamaan perheen perinteistä poroelinkeinoa. Sitten jotta tämä ei nyt sitten niin kuin näyttäisi sille että nämä saamelaiset nyt täällä vaan vastustaa näitä vihreän siirtymän hankkeita, niin nostin tähän vielä tällaisen lainauksen Per Olof Nuttilta, saamelaisneuvoston, joka on tällainen saamelaisten kattojärjestö, toimii koko Saamenmaan alueella, niin hän vaan niin kuin toteaa sitten, no tämäkin nyt on englanniksi käännetty, vaikka hänkin kyllä itse asiassa puhuisi meidän kieltä, hän on Ruotsin puolen Saamenmaalta ja osaa Torniolakson suomea, mutta vaan sitten korostaa sitä, että eivät saamelaiset vastusta ilmastoratkaisuja, että halutaan niin kuin varjella omia maitamme ja kamppailla ilmastonmuutosta vastaan, mutta just siitä syystä, kun saamelaiset vaatii tilaa esittää omat ratkaisunsa itselleen ja omille mailleen, he vaan niin kuin, ei vastusta vihreätä siirtymää, vaan he ainoastaan vaatii, että se olisi oikeudenmukainen. Ja tässä pitkä esitelmäni alkaa jo lähentyä loppua, mutta sitten, että nyt ei tulisi sellaista vaikutelmaa, että on näitä maankäyttökonflikteja on vain 3, niin tosiaan korostan, että näitä on siis aika paljon ympäri Saamenmaata, erilaisia aktiivisia maankäyttökonflikteja. Meillä esimerkiksi tällä hetkellä, nyt vaikka meidän raportti tuli tuossa jo jokin aika sitten ulos, ja niin kuin tässä todettu, niin Fusenin keissistä on jonkunlainen niin kuin päätös nyt olemassa, ja Käsivarren konfliktissakin on nyt tällä hetkellä tällainen rauhallinen vaihe, toivottavasti sellaisena pysyy, mutta meillä tällä hetkellä Amnestyllä on tällainen kampanja käynnissä, Right for Rights-kampanja, kansainvälinen vetoomuskampanja, missä voi kirjoittaa tukiviestejä ja vedota päättäjiin erilaisten ihmisoikeusaktivistien puolesta. Ja yksi tämän kampanjan kasvoista on Ellinor Guttorm Utsi. Hän on Norjan puolelta Saamenmaalta, siitä sanotaan Utsjoelta pikkasen pohjoiseen Tjortkasin saamelaiskylästä, ja hän on oman yhteisönsä puhenaisena kamppailee tällaista valtavaa tuulivoimalahanketta vastaan siellä, että sinne hänen niin kuin saamelaisyhteisönsä alueelle ja porolaitumille ollaan nyt suunnittelemassa 600 tuulivoimalapuistoa. Ja koska me nyt Amnestyssä ollaan paljon haluttu nostaa näitä niin kuin saamelaisten oikeuksia ja niiden huomioimista näissä vihreän siirtymähankkeissa, niin me ollaan otettu nyt Ellinor Guttorm Utsi 9 meidän Kirjeitä vapaudelle -kampanjan tosiaan keskeiseksi
keskeiseksi henkilöksi, ja meillä on tämmöinen kampanja, missä voi vedota Norjan pääministeriin, että turvaisi näitä saamelaisten oikeuksia eikä käynnistäisi heiltä kysymättä näitä vihreän siirtymähankkeita, ja sitten myös ilmastotukea tälle Ellinorille, joka siellä tälläkin hetkellä toimii sitten oman saamelaisyhteisönsä oikeuksien puolesta. Ja mä olen laittanut tähän linkin tällaiseen videoon tästä Ellinorista. Ehkä me voidaan kohta vaikka katsoa se yhdessä, ja sitten tuossa on linkki myös, että jos te haluatte osana tätä teidän koulutusta myös sitten osallistua, niin tuolla voi hyvin matalalla kynnyksellä näillä Amnestin ohjeilla ja vetoomuksilla niin sitten suoraan käydä vetoamassakin Ellinorin puolesta. Mutta ehkä tähän nyt sitten päätän tämän esitelmäosuuden. Jos tulee jotakin kysymyksiä tai kommentteja, tai sitten voidaan seuraavaksi vaikka katsoa se Ellinorin video, jos ei vielä ole kysymyksiä. Itse asiassa mulla... Joo, kyllä. Tehdäänkö tässä välissä silleen, että otetaanko tuo tallennus poikki, niin päästään keskustelemaan. Niin